asiat oli eilen, mä katselen teitä. Tuota korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Sato mennä luokseen. Halaa mei älä, sen nimi on Jonnoks. Ja tervetuloa uuden videon parin. Videon aiheena on unboxataan. Kaksospiste avataan. Ideale. Bluetooth. Karaoke. Kaiutin. NS kävin hommaa massa. Nyt pitäis kuulua mun ääni, koska tää on paljon parempi se, mun mielestä tää on paljon parempi kuin se mun edellinen karaoke-mikrofoni. Se edellinen, se pinkki, mitä mun oli, niin se oli ihan heikko ja huono laatune. Lähin avaamaan ja heti. Ja joku taisi tulla. Ovi kävi. Hanne taisi tulla. Kävin just äsken hakemassa Tokomaanilta, ja Tokomaanil menee tunnin päästä kiinni. Täällä on jotain. Tekee inho. No. Se on tännenne. Nyt ainakin pitäis kuulua. Jaha. Se on hassu ääni. Tästä saa mun kuulemma tallennettua mun esityksiä, jos on joku USB-muistintikku tai niin. Jaa, tässä on kaukosäätin. Nyt ei Jonne sitten tarvi valita, että mikki mutella. Tänne. Ehkä tulee se batteri. Mitä mulla ei vielä ole. Eli en pääse vielä tätä testaamaan. Kokeillaan. Ei tullut.
ne odottaa siihen saakka, kun mä saa patteri tähän. Tässä on aux-miuha, mutta mikrofonissa ei oo aux-miuhaa. Jaa. Mites tää ladataan? Heti kun mä saan nää patterit, niin aio rupee laulaa kunnolla. Joka päivä tulee laulustriimi, kun mulla on nyt tänne kunnon kaiutin. Mä voisin vetää vaikka live-keikankin, jos mä haluan. Täällä oli nää aux-piuha. Ja tää on vissi tää laturi. Juu, mutta joo. Tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tule kohti, jos saattaa tuo!